Joo, no niin. Hyvää päivää juokaperäiskä. Kävin käs äsken tankkaamassa autoa 10 eurolla ja huomasin, että dieselin hinta on tullut alaspäin. Se oli enää tuossa Roihuvuoren eskellä 1,319. Kun ennen se oli 1,3, parhaimmillaan se oli 1,33. Ja sitten se oli tässä osavaiheessa oli 1,32, mutta nyt se oli 1,31. Ja on se 95, se E10, niin sekin on 150. Ja sitten se on, onko se 98, mikä E5, mikä se on. E5, koska mikä se on. Niin se olisi 155. Se on ihan hyvä, kun asuu tässä Ruohivuoressa, koska tässä on yleensä tämä Neste, joka on aika halpa. Ja toinen, joka on halpa, on tämä alhaalla SK1 asema. Sikä en nyt siellä käynyt katsomassa, mutta siellä oli jo pidemmän aikaa ollut 132, mutta kun taas tänään kävin, tai olin auton kyydissä, kun käytiin se mun työnantajan työauto tankkaamassa, niin se maksi siellä 135 tankkinsa. Ja mä sanoin, hui kauhiskus, kun on paljon kalliimpaa. Se on 4 senttiä he litraa. Se on paljon. Se on todella paljon. Mutta jos on varaa laittaa kalliimpaa, niin senkin laittakoon. Mä laitan halvempaa, kun on vähän rahaa, vaikka käynkin töissä. Ja. Eilen piti käydä perheen kanssa syömässä. Mutta sitten käs veijä, kun oli noi jalkapalloharkat eteen, niin ne ei ehtinytkään. Ja sitten piti käydä äidin haudalla, mutta ei sielläkään ehty käymään. Eilen kuli 10 vuotta, kun mun äiti on kuollut. Ja. Näin se aika vierähtää. 2,1, kun olin 3,4, joku hekkonen. Olin mä nyt, niin 3,4. Mä olin ja äiti kuoli. Hauskahan oli se, että mä olin myös samana päivänä kouluun, kun se kuoli, mutta ei se mikään. Joo. Tästä jatketaan näillä tunnelmilla, näillä videoilla. Eräs ystäväni tänään antoi tämmösen CD. Tämmösen Reinikainen. Yleisön pyynnöstä parhaat. Todella hyvä on, kyllä vähän lähelle. Todella hyvä on, että kun äsken kanssa kuunnelin, kun tuossa kyläkäjä alkossakin. Kyllä se kyllä kuunneltu. Reinikainen on kyllä hyvä ihminen poliisina. Sekin on jo iäkäs mies. Joo, ei sen kummempia. Näistä koneemmista jatkakaan. Moi.